5. Oikein nopea, pitkä. 3 ylös. Nyppy lyhyt oikein. K-sumppu. 3. Nyppy jatkuu vasen K alas. 3 oikein hidas. Jatkuu lyhyt oikein nopee. 100. Mäntynyppy 4 oikein hidas. 2 vasen hidas hevosen kenkä. Alas. Vähän oikee, vähän vasen. Nyppy 2 varo oikee tosi hidas. Vasen hidas alas. Vasen oikee hidas pitkänä. 2. Lyhyt vasen nopee varo sumppukivi ulkona. Jatkuu vasen hidas. Vasen nopee. Oikee K3. Oikee tosi hidas. Vittu mitä reikiä. Joo. Vasen serpo 4. Oikee serpo. Vasen nopee pitkä aukee 5 alas. Oikee vasen hidas. Oikee nopee 2. Varo oikee tosi hidas, lopussa pudottaa alas. 100. Ennakkomerkki 6, vasen hidas. Jatkuu vasen hidas. 7. Ja maali 100. Vittu mikä pätkä. Huhhuh. Vasen päin.